ja kärjestä ei kun pyörähtyy ja kyytiä saa molemmilta puolilta. Ja sitten kuka nousi kakkoset, niin ei kun ongelmia hänellekin. Ja nyt sitten vähän persoonallisemmat kalustot on siellä kärkipaikoilla 14 numeroa. Iso kakkos ja sitten 6 numeroa Kiisvel on kakkosena ja 3 sakkiin pitäisi yrittää ja kolmanneksi nousee sieltä sitten Ville Sörmähässä nuo Tuuli Volvo. Kova taistelu kolmospaikalla ja numero 2 pyörästää edelleen. Pönssi VV:llä pitää tuota kärkipaikkaa Kankarijärvi. Siinä tulee numero 24. Naantali kuljettaja on hankinta VV:llä kakkospaikalla. Kuma on